Siinä on kaikki, mitä isästä jäi jäljellä. Siinä on joo. Ripotellaan isä mökille järven rantaan. Sitä isä halusi. Niin halusi. Lauletaan isän kappale. No lauletaan. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough from you, baby. Can you get enough from me? Tonight, I wanna see it in your eyes. Minne laitoit urnan? No sullahan se oli. Isä unohtu. Ei ku hake. Pitihän se arvata. Isä löytyi taas ojasta. Taas ojasta?